kokenut, mä vapahtaja aiemmin. Maailmassa kuljin silloin minäkin, niin paljon tunsin itseltäni puuttuvan. Siksi Jeesusta nyt niin paljon rakastan, niin paljon rakastan. Kutsu soi, kuulin kutsun huudon Jeesukseen. Kutsu soi, maailmassa enää kulje. Kun kutsu huudon kerran kuulet sinäkin, silloin tartu käteen suuren mestarin. Hän silloin ikuiseen kotiin sua kuljettaa. Voiko mikään olla tämän parempaa, tämän parempaa? Kutsu soi, kuulin kutsu huudon Jeesukseen. Kutsu soi, maailmassa enää kulje. Niin lempeä on ääni rakkaan Jeesuksen, sitä vastustaa mä voinut millään en. Hän meitä kutsuukin ikuiseen elämään, hänen syliinsä nyt. Ainiaksi jään. Kutsu soi. Kuulin kutsuhuudon Jeesukseen. Kutsu soi. Maailmassa enää kuljeen. Tuo ääni kerran sydämesi tavoittaa. Kuule tarkoin silloin pyhä Jumala. Hän valinnut on sinut luokseen taivaaseen. Ilon autuuteen ja rauhaan jäiseen. Kutsu soi. Kuulin kutsuhuudon Jeesukseen. Kutsu soi. Maailmassa enää kulje. Tämä on Mille sydämesi sykkii -ohjelma. Minä olen Sisko Hiltunen ja tänään minulla on vieraanani Kyösti Kytöjoki. Tervetuloa ohjelmaan. Kiitoksia. Tuossa kuulimme tuon ensimmäisen kappaleen Kutsuhuuto. Mitä sinä haluaisit kertoa Kutsuhuuto-kappaleesta? No, mä haluaisin kertoa siitä sen verran, että siinä oikeastaan on meikäläisen tarina ja sillä tavalla tämän asian tiimoilla sitten varmaan ollaan tässäkin haastattelussa, että siinä puhutaan siitä, että aikanaan on tämmöinen kutsuhuuto munkin elämään tullut ja sitä kautta on myöskin löytynyt sitten se elämän sisältö ja rikkaus ja miten paljon se sisältääkään. Sitä on niin vaikea sanoa pienessä haastattelussa. Niin. No, kerro vähän itsestäsi. Mitä sinä teet? Minä teen työtä, työskentelen seurakunnassa. Tosin tällä hetkellä on virkavapaalla Äänekosken seurakunnasta. Ja sitten minä teen tätä musiikkia tai laulan ja artisti koen olevani. Ja sieltä ne oikeastaan löytyy. Tämä aika on kiireellistä ja tuntuu, että ei oikein mihinkään riitä aika. Mutta olen huomannut sen, että ne kaikkein tärkeimmät asiat, niin niille pyrin panostamaan sitten ja tekemään niiden eteen sitten näitä omia ratkaisuja ja valintoja. No, millä se sinun sydämesi sykkii?
tuota kysymystä mä nyt odotinkin jo tässä, ja se on tämän ohjelman teema, ja se on hieno kysymys, ja siihen voi vastata hienolla tavalla, että minun sydän sykkii elämälle. Ota siitä sitten selvä. Niin, mitä kaikkea se elämä sulle nyt, mitä se elämän sisältö on? No, elämä on ensinnäkin valtavan suuri asia. Se on ainutkertainen elämä, ja mä elämän ymmärrän tämmöisenä suurena lahjana, mahdollisuutena meille ihmisille. Kaikki on niin kuin etukäteen Jumala suunnitellut, ja mä en usko mihinkään tämmöiseen teoriaan, että on tullut alkuräjähdys sun muuta. Mä uskon siihen, että Jumala on nähnyt hyväksi antaa meille elämän, ja siihen kuuluu paljon asioita. Ja sitten kun tullaan kaikkeen siihen syvimpään asiaan, jonka itse on saanut myöskin löytää ja kokea, niin on juuri tämä elämän tarkoitus, että on löytänyt sen tien, sen totuuden, jossa olla ja elää, ja jonka varaan sitten rakentaa elämän eri vaiheet. Ja sitten meillehän luvataan tällä tavalla, että tämä elämä, joka on tosiaan Jumalassa ja Jumalan yhteydestä, niin se ei päätykään tähän maalliseen vaellukseen, vaan jatkuu kerran iankaikkisuudessa. Tämä on mahtava asia, ja siksi tästä elämästäni, tästä on niin valtava laajuus kertoa, mutta ihan noin päällisin puolin tässä oikeastaan on sitten ne pääsuunnat ja ne pääasiat. Kyllä. No, mitä sä ajattelet siitä, että kun toi kutsuhuuto on syvällinen kappale ja se on sulle merkinnyt paljon, sä oot tehnyt nyt tämmöisen musiikin oikein ja tämmöiset nämä sanat ja kaikki on niin tärkeitä, niin millä tavalla se kutsuhuuto, saako kaikki kutsuhuudon elämässään? Kyllä meille näin luvataan. Että sanotaan tällä tavalla, että Jumala kutsuu ihmistä 2 tai 3 kertaa elämän aikana. Ja kyllä mä siihen uskon ja luotan. Ja ne ajat on tietysti, ne on tärkeitä meille ihmisille, koska silloin todella Jumala ojentaa semmoista rakastavaa kättä. Ja yhteys voi hänen löytyä. Toki monella tavallahan voi tapahtua tämä, mutta kyllä tämä totta on, mitä kerroit. Kyllä meitä kutsutaan. No, voiko sen kutsun olla huomaamatta? Sen voi, ehkä sanoisin tällä tavalla, että sen voi niin kuin painaa taka-alalle. Tai niin kuin sanotaan villasella, että tietyllä tavalla ei välitä siitä, ei vastaa siihen kutsuun ja antaa sen niin kuin jää omaan arvoonsa, tai sitten monien muiden omasta mielestä tärkeimpien asioiden niin kuin varjoon. Ja sen voi myöskin hyljätä. Kyllä, kyllä. Ja sitten varmaan sen voi niin kuin ohittaa. Kyllä, kyllä voi ohittaa. Eikä kuule, eikä kuuntele. Näin on. No, mitä muuta Kyösti Kytöjoki elämääsi kuuluu kuin musiikki? No, siihen kuuluu perhe, vaimo ja sitten lapsia, lasten lapsia, että tällä hetkellä ollaan ihan vaimon kanssa kahdestaan. Ollaan jo sitä ikäluokkaa, että on näitä kahdestaan olohetkiä, ja ne on ihan hienoja hetkiä, mutta se on aina semmoinen tietty totuttelu siihen vaiheeseen. Mutta sanoisin näin, että tämä on ihan mahtavata aikaa. Kaikki ne kommervenkkeineen. Niin, ja nyt on sitten tosiaan aikaa toisillenne. On, kuvan osaa sen muistaa ja huomioida sen toisen aina, että tämmöistä tämä elämä on. Niinhän se on. Mutta nyt kerta ollaan tässä tämmöisen musiikin äärellä, niin kuuntelemme seuraavaksi tämmöisen laulun kuin, onko Laula Lintusille? Laulu Lintusille. Laulu Lintusille. Kerro tästä kappaleesta jotakin. Joo. Tämä on tämmöinen kuin ballaadityylinen kappale. Ja tämä on tämmöinen konnevetinen laulun tekijä ja tämmöinen sanoittaja ja monitoimi ihminen kuin Riitta Paananen, joka on tämän laulun tehnyt. Ja tämähän kertoo niin kuin tämmöisestä elämästä ja siitä, että kuinka turvallista on, kun elämä on rakennettu
tämmöisen, niin kuin sanotaan, tässä puhutaan puusta ja vahvoista juurista. Että elämä voi olla rakennettu monenlaisten asioiden varaan. Ja en oikein osaa sanoa tästä muuta kuin, että tämä laulu tosiaan on turvallinen laulu. Ja vielä tähän elämähän kuuluu monta kertaa tämmöiset myrskyt ja monenlaiset ravistelut. Mutta tässäkin voisi vetää aasinsillan siihen, että mille elämäsi rakennat ja mille elämän haluaa rakentaa. Onko se tosiaan sitten vahvalla perustalla vai ei. Mutta hyvin tämmöinen kaunis pallaadi on tämä laulu. Sen verran vielä haluan palata tuohon kutsuhuutoon, että ystäväni Tuunasen Petri niin on tosiaan tämän vahvan laulun takana. Ja se on todellakin niin kuin tämä laulu Lintusille, se on sitten pikkusen toisenlainen sanoma. No kuunnellaanpa tämä kappale. Okei. Mitä itket, punarinta, onko kylmä varpunen? Onhan sulla pesä lämmin, sydän kullan kohtoinen. Välke kirkas järven pinnan, varjo alla oksien. Myrskyn tullen pesän suojaa, vahvat juuret puussa sen. Missä keinuu punarinta, missä laulaa varpunen. Hyvän luojan sydämellä olet siinä lintunen. Myrskyn ei voi muuta kataa, tuulet vaikenee. Laula punarinta, laula varpunen. Älä pelkää punarinta, älä pelkää varpunen. Talven viima pakkas säätä, sulle laitan einen. Villakäärön pihan alle oksan lämpöisen, talven yössä pesän suoja, vahvat juuret puussa sen. Missä keinuu punarinta, missä laulaa varpunen. Hyvän luojan sydämellä olet siinä lintunen. Takata, tuulet vaikenee. Laula punarinta, laula varpunen. Laula punarinta, laula varpunen. Me kuulimme tuossa kappaleen laulu Lintusille. Ja edellisessä ohjelmassa minulla olikin sinun yhteistyökumppanisi Petri Tuunainen ohjelmassani haastateltavana. No kerropa sinä nyt puolestasi tästä yhteistyöstä, mitä teillä on musiikin saralla. Joo, meillä on ollut muutaman vuoden ajan tämmöistä yhteistyötä. Ja Petri on tosi kiva kaveri ja hänhän on tämmöinen musiikin... Onko tämä väärin sanoa, mutta hän tietää hyvin paljon suomalaisesta iskelmämusiikista, mä ymmärrän. Ja hänen sydän sykkii tosiaan tälle musiikille. Ja uskon niin, että elämässä ei ole sattumia. Petrillä on myöskin elämässään kantavana voimana usko ja yhteys Jumalaan. Ja tarvitaan erilaisia elämän palasia ja erilaisia värejä tässä elämässä ja erilaisia ihmisiä ja erilaisia kohtaamisia. Mä itse elän tällä hetkellä semmoista vaihetta, että mä haluan laulaa ja mä haluan laulaa kautta lähestyä ihmisiä, erilaisia ihmisiä. Ja
hengellinen sanoma on tärkeä asia, se on ykkösasia. Mutta minä sillä tavalla koen, että mä olen vapaa laulamaan myöskin monista hyvistä asioista ja jollain tavalla niin kuin laajentanut sitten näiden laulujen aihepiiriä. Toki pidän tärkeänä sen, että siitä, mistä sä laulat, niin sun täytyy itse seistä niiden asioiden takana. Ja Petri on juuri jollain tavalla nyt tähän tilanteeseen minun elämään niin kuin tarkoitettu henkilö ja ihminen. Ja tämä laulu mikä hänen kanssaan on tehty nyt, niin se on niin kuin tietyllä tavalla, se on just siihen tavallaan kuin rukousvastaus. Ja tämä yhteistyö Petrin kanssa, niin mä ymmärrän sen näin ja olen ajatellut, että parhaimmillaan voisi käydä niin, että nämä laulut, mitä nyt on saatu tehdä, ja tämäkin, mikä nyt on tehty, niin ihan tuorein, niin se voisi kohdata sitten laajempaakin yleisöä. Ja radiokanavat voisi olla muitakin kuin kristillisiä kanavia. Et tällä tavalla ajattelen sillain niin kuin laajasti näitä asioita. Niin, ja sehän se varmaan olisi tarkoituskin, että juuri näin. Että ei lokeroiduta mihinkään tiettyyn. Kyllä, joo. Tiettyyn juttuun. Joo, ja tästähän voi hyvin vettää tämmöisen asian oman elämän, että mä alusta pitäen, kun olen ollut mukana näissä kuvioissa, niin, olen kokenut, että mulla on hyvin tämmöinen voimakas tämmöinen yhteiskristillinen näky ja näkemys, ja ylipäätään koko elämähän on yhteiskristillistä. Joo, eikä se tarvii niin hirveän hengellistä aina ole. Niin, pikkusen niin kuin vierastankin nykyään semmoisia, että kaiken täytyy olla hirveän tietyn kaavan mukaista. Vaan ajattelin tällä tavalla, että meille on paljon hyvää annettu ja kaikki, mikä on oikein hyvää, kaunista ja ystävyyttä ja lähimmäisten välistä yhteyttä rakentavaa, niin sitähän Jumala haluaa meidän elämässä olevan. Kyllä. Ja musiikki on valtava iso voimavara. Se voi puhutella, vaikka siellä ei aina olisi hengellisiä sanojakaan. Aivan, ja monasti joku iskelmä puhuttelee tosi paljon. Kyllä. Niissä on hyvä sanoma monessa on. Kevyen musiikin on. Sanotuksissa. Ja On, ja mä voisin kertoa monia esimerkkiäkin, että millä tavalla niin kuin joku iskelmä on saattanut ruveta puhumaan ihan jonkin elämäntilanteeseen. Ja olen kuullut monen muunkin henkilön sanovan. Ja tämä just kertoo siitä, että ihminen on pieni ja Jumala on valtavan suuri. Joo, Jumala on kaikkea sitä meidän ympärillä. Kyllä, joo. Ja sitten mä koen tällä tavalla, että tämän ajan ihmiset ja Suomessakin, niin kyllähän hyvänen aika on kuultu evankeliumi, on kuultu sanoma rakastavasta Jumalasta. Ja se on hyvä, se on erittäin tärkeä. Mutta sitten tulee monenlaisia lähestymistapoja, millä tavalla voi ihmisiä lähestyä ja millä tavalla voi myöskin karkottaa. Valitettavasti joo. Tästäkin on semmoisia kokemuksia, että jollain tavalla ajattelee, että Jumala, kun on kaikessa antamisessaan rikas, että hänellä on monenlaisia juttuja. Niin. Ja jos sitä vilpittömästi sydämestään pyytää ja rukoilee, niin eikö meitä luvata johdattaa silloin? Ja niin. Ja sitten tähän liittyen, niin monta asiaa on tietysti tehnyt sillä tavalla, että on lyönyt päätä seinää. Että ei se olekaan avautunut, mutta siitä huolimatta on vaan kokeillut. Mutta sitten on vaan joutunut kuule toteamaan sen, että ei ole tarkoitettu tämä minulle. Ja aluksi on ollut pettymys, se on ollut harmittava juttu, että eipäs menekään niin kuin mä oon ajatellut. Mutta sitten kuitenkin sieltä on tullut sitten se Jumalan vastaus. Että nämä on aika ihmeellisiä. On, ne on ihmeellisiä. Ensin voi tuntua, että ei tämä ole Jumalan vastaus, mutta se onkin ihan oikeasti. Se onkin ihan oikeasti. Mm. Ja sitten kun ajattelee sitä, että aika näyttää ja erilaiset asiat näyttävät sitten monta kertaa jäljestä pääsee huomaamaan, että näin tämän piti mennäkin. Että. No kerro vähän suunnitelmista, onko tulevassa jotakin semmoista uusia haasteita? Joo, mulla on sillä ollut onnellinen tilanne, että on saanut niin kuin tehdä yhteistyötä sit TV7 kanssa ja Alfa TVn kanssa ja tällä tavalla. Ja toki jatkossakin, jos hyväksi näin näkevät. Että tämmöisiä pieniä kontakteja on tullut ja ne on ollut oikein mukavia.
kokea nämä tämmöiset asiat. Ja ne on tuonut niin kuin itsellekin elämään semmoista innostusta. Ja niiden kautta voi tulla ihan syntyä tosi hyviäkin yhteyksiä ja tällä tavalla. Mutta ylipäätään niin kuin laulajana ja esiintyjänä, niin kyllähän sitä kaipaa sitä yhteyttä ja kontaktia niin kuin kuulijoiden ja ihmisten kanssa. Mutta sitten se musta semmoinen vähän huonompi juttu, että ihmisiä ei hirveän paljon tänä päivänä taho saada seurakunnan tilaisuuksiin eikä kirkkoihin. Että enkä varmasti ole ainoa, joka tällä tavalla toteaa, vaan tämmöinen aika on. Ja siksi mä mietinkin, että on näitä erilaisia asioita, joiden kautta sitten voi tavoittaa ihmiset. Niin, että ihmiset ei tule kirkkoon, mutta... Mutta mihinkä he tulevat? Niin. Niin tässä se on kysymys. Mennä sitten ihan... Joo. Just niin kuin TV:n tai radion kautta heidän koteihinsa. Kyllä varmasti. Joo. Kyllä varmasti he ja sitten, onko tämä nyt liian rohkea ajatus, mutta tarviiko se aina olla hengellinen tilaisuus? No ei vaan. Minusta ei. Mm. Että on monenlaisia mahdollisuuksia, missä ihmiset on koolla. Mulla itsellä tietenkin on, kun on viihdemusiikin ja viihdepuolen tausta, niin en enää, eikä se... on minun sydämeen sopiva, enkä mä enää niin kuin ole kiinnostunutkaan tanssilavoista ja ravintoloista, jossa minä ennen lauloin paljon, mutta on muitakin tilaisuuksia, on muitakin paikkoja, missä voi kohdata ihmisiä ja tällä tavalla, ja joku laulu saattaa pysäyttää ja ruveta puhuttelemaan, vaikka ei olisikaan hengenen laulu. Mm. Sitä kautta voi tulla hirmu hyviä keskusteluja ja sitä kautta voi tulla ajatuksia, että mitäs tämä nyt niin kuin minun elämään. Me ei koskaan tiedetä, mitä Jumala on tekemässä kunkin ihmisen elämässä ja milloinkaan on tekemässä. Että tämä on ihmeellistä. Niin. Sä olet valinnut tähän viimeiseksi kappaleeksi tämmöisen kuin Taivaan värit. Kerro vähän tästä, mitä se pitää sisällään ja mitä tässä niin kuin kerrotaan. Kyllä. Tämä laulu on ihan niin kuin tosiaan tuorein sitten tämmöinen laulu, minkä on saanut esitettäväksi. Tätä ei niin kuin koskaan aikaisemmin kukaan tehnyt, että sillä tavalla tämä on mielenkiintoinen ja haastava itsellekin. Ja on sillä tavalla innostunut tästä laulusta. Ja tosiaan Tuunasen Petrihän tässä on säveltäjänä ja sitten tämä Kristian Kuisma, tämmöinen nuori kaveri, en häntä ole nähnyt. Mutta tiedän, että hän tekee tätä sävellystyötä, niin hän on siinä sitten niin kuin tekijöinä. Ja Ahosen Tommi tietenkin on tehnyt nämä musiikilliset osiot sinne, sovitukset ynnä muut. Niin tämä nyt on rakkauslaulu, sanotaan näin. Ja mulle tämä laulu voisi aivan hyvin olla hengellinenkin puhe. Ja tässä tosiaan kerrotaan niin kuin ihmisen elämän kivuista ja siitä millä tavalla voisi rakastaa oikein ja jotenkin sanotaan näin, että pystymmekö rakastamaan ja toisillemme antamaan elämään sisältöä ja hyviä asioita. Tämmöinen todetaan siinä ja sitten todetaan myöskin se, että pystymme antamaan sen ja puhutaan niistä, että kuinka meidän elämään tulee sitten nämä taivaan värit sen kautta, kun myö niin kuin rakastetaan toinen toisiamme. Ja tämä on semmoinen kertomus siitä myöskin siitä elämästä ja myöskin rohkaiseva laulu, että on elämässä paljon hyvää ja kaunista. Ja tässä on semmoinen kuvainnollinen asia, kun puhutaan tämmöisestä puhtaasta paperista. Ja siinä myöskin sanotaan tämä, että ja toivotaan sitä, että voitaisiin elää tämä rakkaus ja elämä niin kuin puhtaana. Tämä on tämmöinen, ei mielestäni mikään iskelmä, vaan tämmöinen syvällisempi laulu. Syvällisempi laulu, Taivaan värit, ja puhukoon tämä laulu nyt puolestaan. En oikein tarkemmin sitä nyt tässä pysty analysoimaan, mutta aika tarttuva melodia. Joo.
No mitä sä haluat tähän loppuun vielä kertoa tai sanoa kuulijoille? Elämä on arvokas ja jotenkin kun yli 50 kaveri on, niin huomaa sen, että paljon on jo jäänyt taakse. Ja nyt ajattelee päivän kerrallaan, että tarttuu niihin mahdollisuuksiin, mitä on tarjolla. Ja toki haluaa tämän elämän elää niin kuin sillä tavalla, kun Jumala olisi sen omalle kohdalle suunnitellut. Monta kertaa hapuilemalla, etsimällä, mutta luottamalla siihen kuitenkin, että tämä tie on jo etukäteen mulle katsottu ja etsitty. Ja mikä tärkeintä, joka aamu ja joka päivä saa alkaa ihan alusta. Että sehän se on ihan mahtava tässä elämän kannattelevassa voimassa, eli Jeesuksen yhteydessä. Että tämmöisiä sanoja. No niin. Näin spontaanisti sanottuna. Kiitos sulle, Kyösti Kytöjoki, tästä haastattelusta ja ajastasi, minkä annoit. Ja mä toivotan sulle siunausta tähän työhön. Mä toivotan samoin oikein paljon kiitoksia siunausta. Vain yksinäinen valo syysyötä koristaa, kun yksiössä mietin, miten voisin todistaa. Yksin sinua vain osaan rakastaa, siitä runoilla en osaa kuitenkaan. Jää paperille muistoksi vain viivan vetoja, kun kynän jälki tumma tuottaa sanajonoja, jotka rakkaudesta tahtoo muistuttaa. Mutta silti pelkkää tyhjää tarkoittaa. Pystymmekö toisillemme edes hetken antamaan murheidemme sijaan rakkauden voimaa kantamaan? Valon säteet silloin suunnan näyttävät, sielujamme taivaan värit täyttävät. Syö hiljalleen on muuttumassa aamuksi, ja rakkautemme tunne kuohut seinin hauraaksi. Ulospäin vain kaikki näyttää hauralta, vaan sisällämme häärettömän vahvalta. Pystymme aina toisillemme pienen hetken antamaan, murheidemme sijaan rakkauden voimaa kantamaan. Valon säteet meille suunnan näyttämään, sielujamme taivaan värit. Paperini edessäin on puhtaan valkoinen, myös puhtaana me haluamme elää rakkauden. Vaan tarvitseeko sitä sanoin ilmaista, kun sen huomaa suoraan ajatuksista. Pystymme hain toisillemme pienen hetken antamaan murheiden sijaan rakkauden voimaa kantamaan. Valon säteet meille suunnan näyttämään, sielujamme taivaan värin täyttämään. Pystymme aina toisillemme pienen hetken antamaan, murheidemme sijaan rakkauden voimaa kantamaan. Valon säteet taivaan värit täyttävät.